Jep, täältä löydettiin Nostis, ihan aito. No Nostis, onko ollut hauskaa? On ollut hauskaa. Me ollaan tossa teltalla aika paljon hengailtu ja mullahan ei oikeastaan ole lippuakaan tai ranneketta tälle päivälle. Että Niin, ei oo mullakaan. joo, huomenna sitten. Niin. Niitä oli vielä jaossa silloin kun lauantai-liput jo myytiin. Niin. Kyllä. Onko faneja tullut paljon? Oon tässä joutunut aika monta nimikirjoitusta laittamaan ja on kyllä ihan mahtava meininki kaikilla. Niin. Tää Drakon tapahtuma niin se on mahtava. Se on kyllä mahtava ja mä asun tässä ihan vieressä, niin tää on niinku ihan loistava paikkakin. Juu. Että tänne pääsee joka vuosi, Niin. vaikka olisi mitä. Nää ei jää väliin. Kaikki muut saattaa jäädä väliin, mutta tää ei jää. Mä en nähnyt sua Drakon 8, niin nyt mä näen sut Drakon 9. Joo, mä olin aika vähän aikaa siellä. Juu. Mähän kossasin Tiku ja Takun pelastuspartiosta Tikua. Juu. Ihan hetken aikaa. Sitten alkoi tulla nälkä ja porukka häipyi ja se oli siinä. Että ei ollut kovin pitkä se lauantai-päivä silloinkaan. Niin. Sunnuntaina sitten taas olin pidempään. Ja kuulkaa, tilatkaa tämän jätkän kanava ja seuratkaa videoita ja päivityksiä. Niin. Että Nostis kuittaa. juu. Näkyy taas. Nähdään taas.